Tässä salissa jatkuu käypähoitotyöryhmän ryhmätöiden purku. Meillä on purettavana lääkehoitokorvaushoidossa kahden eri ryhmän tuotokset ja sitten vielä tämä muiden huumeiden käyttöryhmän tuotokset. Ja jos me ollaan ripeitä, niin meillä on vielä aikaa yhteiseen keskusteluun. Mutta ensimmäisenä aloittaa Kaisan ryhmä lääkehoidosta. No niin, moikka. Kuuluuko tämä? Joo. Eli mä oon Kaisa Hakala ja mä oon Helsingin Diakonissalaitokselta ja mä edustan nyt tätä kakkosryhmää ja meillä oli lääkehoito korvaushoidossa tämä aihe. Ja meillä oli eri paikkakunnilta porukkaa, eli oli Porvoosta, Kouvolasta, Sastamalasta, Lappeenrannasta, Iisalmesta ja Helsingistä. Ja tämä ensimmäinen kohta, mitä käsiteltiin, niin oli tämmöinen, että alueella tulee olla valmius sekä buprenorfiini että metadonikorvaushoitoon. Ja kysymys, että missä suositus toteutuu, niin me todettiin, että näillä kaikilla paikkakunnilla toteutuu tämä. Eli joka paikassa oli käytössä nämä molemmat lääkkeet. Ja pitäisikö suositusta noudattaa enemmän, niin no, me oltiin nyt sitä mieltä, että se toteutuu kaikkialla hyvin, niin ei sit edes kommentoitu näitä jälkimmäisiä kysymyksiä. Ja sitten tämä kohta 2 oli, että valinnan metadonin ja buprenorfiinin välillä tulee perustua yksilölliseen arvioon. Ja missä suositus toteutuu? No todettiin, että se pääsääntöisesti toteutuu kyllä, mutta ei ihan yksilöllisesti sit kuitenkaan kaikki alla. Eli sitten me valittiin toi kohta 2. Että Lappeenrannassa esimerkiksi oli tällä tavalla, että aina aloitetaan yleensä sitten tällä metadonilla. Ja todettiin, että suositusta pitäisi noudattaa enemmän, että yksilöllinen arvio olisi se kaiken A ja O. Ja miksi tätä suositusta ei noudateta enempää, niin ainakin aikaisemmin niin on hinta ehkä jossakin paikoissa vaikuttanut, että tuo metadoni kun on halvempaa, niin ehkä senkin perusteella sit on useimmille valittu tämä metadoni. Ja sitten myös, että tämmöisissä suurissa yksiköissä, niin silloin kun oli käytössä, tai jos on käytössä ne Suboxone-tabletit, niin se sulatus vei niin paljon aikaa, niin ehkä niin kuin sen ajankäytön kannalta on sit valittu tämä metadoni. Ja miten tätä voitaisiin lisätä, niin no ajateltiin, että se taloustilanne ei saisi vaikuttaa sen lääkkeen valintaan, että sen pitäisi olla niin kuin laadukasta ja yksilöllistä se hoito. Ja ehkä niin kuin tämmöinen taustatyö, että asiakkaaseen tutustuttaisiin tarpeeksi ja keskusteltaisiin vaihtoehdoista ja sen peruste yhdessä sit mietittäisiin se paras ratkaisu. Ja sitten vielä tämmöistä mietittiin, että aina se kommunikaatio ei välttämättä toimi ihan niin kuin pitäisi, että voi tulla tämmöisiä väärinkäsityksiä puolin ja toisin, että lääkäri ei ymmärrä, mitä potilas tarkoittaa tai toisinpäin. Että jotenkin ehkä jopa käyttää jonkunnäköistä tulkkia toista asiakasta tai muuta, että se varmasti molemmat ymmärtää, mistä puhutaan. No sitten oli tämmöinen, että metadonilla ja buprenorfilla saadaan vastaavilla annoksilla yhtä hyvä hoitotulos, mutta joillakin potilailla metadoni lisää hoidossa pysymistä. Ja tässä oli tämä A, että tähän on vahvaa näyttöä. Me laitettiin tähän tämä kohta 3, että jossakin määrin se huomioidaan kyllä. Mutta ja sitten tämä herätti aika paljon ajatuksia, tämä väittämä tai kysymys. Ja vähän ei oikein osattu sitten, mietittiin, että ehkä pitäisi noudattaa sitä suositusta enemmän, mutta sit toisaalta ei. Että sit siinä tapauksessa, jos tiedetään, että on kiinnittymisen vaikeuksia potilaalla, niin
niin sitten ehkä olisi syytä noudattaa tätä suositusta, mutta sitten taas toisaalta niin kuin ne yksilölliset toiveet ja tarpeet tulisi huomioida. Eli ja miksi ei noudateta, niin no se on varmaan nämä yksilölliset asiat, sit, miksi sitä ei noudateta. Ja sitten taas toisaalta sitä voitaisiin lisätä niin kuin tällä kohdennetusti. Sitten oli tällainen, että metadonikorvaushoito suurella annoksella on tehokkaampaa kuin pienellä ja vahvaa näyttöä oli siis tähän ja annoksen tulisi olla 60-120 milligrammaa vuorokaudessa ja toteutuu osittain tämä ja ajateltiin, että pitäisi noudattaa enemmän tätä, koska tälle on vahvaa näyttöä. Ja suurimmassa osassa näistä paikkakunnista tämä varmaan toteutukin, mutta sitten siellä on kuitenkin myös, tiedetään, että joukossa on pienemmillä annoksilla tai isommilla annoksilla olevia potilaita. Ja niissä on sitten varmaan nämä yksilölliset syyt, minkä takia sitä suositusta ei noudateta kaikkien kohdalla. Ja sitten ei me nähty kuitenkaan tarvetta sille suosituksen noudattamisen lisäämiselle välttämättä, että pääosin se kuitenkin toteutuu. Ja laitettiin vielä tänne muihin kommentteihin, että HIV-lääkityksellä oleva potilas, riippuen siitä lääkityksestä, niin näillä saattaa joskus olla sit isojakin annoksia. Et siihen on se peruste sitten. Ja sitten buprenorfiini on suurina annoksina kattovaikutuksensa takia turvallisempi kuin metadoni ja vahva näyttö. Ja todettiin, että se kyllä huomioidaan kaikkialla. Ja sitten toisaalta niin kuin ei nähdä, että sitä pitäisi noudattaa enemmän sitä suositusta, koska on semmoinen fiilis, että sitä noudatetaan. Et jos on tarve huomioida tämmöinen lääketurvallisuusasia, niin että se kyllä huomioidaan. Ja sitten tämä viimeinen oli, että suun kautta otettavan naltreksonin teho opioidiriippuvuuden hoidossa ei ilmeisesti eroa lumelääkkeen tehosta, koska vain harva potilas pysyy mukana hoito-ohjelmassa. Valmisteen käytöstä voi kuitenkin olla apua hyvin motivoituneen potilaan hoidossa. Ja tähän me laitettiin vitonen, koska kellään meistä ei ollut oikein kokemusta tästä naltreksonista ja missään ei kai ole sit käytettykään näissä paikkakunnissa, mitä me nyt edustettiin. Ja ajateltiin, että kyllä sitä pitäisi tietysti noudattaa sit sitä suositusta, että jos siitä yksikin potilas hyötyy, niin miksei sitä silloin otettaisi huomioon tätäkin vaihtoehtoa. Ja miksi ei noudateta, niin ei ole sit ehkä tarpeeksi sitä näyttöä tästä asiasta, ja sitten se ei ole niin tunnettu, tämä naltreksoni. Ja ehkä sitä näyttöä sit pitäisi saada lisää, ja sitten myös koulutusta sen käyttöön. Jep. Hyvä, kiitos. Otetaan toinen ryhmä, joka käsitteli samaa aihetta tähän heti perään, ja keskustellaan vasta sen jälkeen. Joo, päivää. Mä oon Anne-Linna Kokkolasta Päihdekeskus Portista ja tähän on kirjattu, että meillä oli osallistujia muista miljoonapiireistä paitsi Itä-Suomesta. Mulle itselle jäi mieleen, että Helsingistä oli hoitajia ja lääkäreitä ja sitten oli Tampereelta ja
Hämeenlinnasta ja Torniosta ja Kemistä ja näin poispäin, että kyllä se oli ehkä hyvä, hyvä lyhennys tuo. Eli näihin kysymyksiin sitten mä kovasti kritisoin siitä, että mä jouduin sihteeriksi, mutta onneksi puheenjohtaja on luultavasti kirjannut nämä asiat oikein, kun mä unohdin kirjata sitä, kun mä jäin kuuntelemaan muiden puheenvuoroja. Mutta tämä ensimmäinen kysymys, alueelle tulee olla valmius sekä buprenorfiini että metadonikorvaushoitoon ja missä määrin suositus toteutuu. Tähän merkattiin kakkonen, vaikka kaikki alueet Jyväskyläkin mukaan lukien sanoi, että heillä on valmius tähän, mutta Jyväskylässä aloitetaan kaikille metadoni, että ymmärtäisin, että tämä oli niin kuin se yksi syy, että me pantiin kakkonen eikä ykkönen, vaikka Jyväskylässäkin on valmius. Hämeenlinnassa on ilmeisesti metadoni vähentynyt ja muistan aikoja, jolloin kävin Hämeenlinnassa tutustumassa ja siellä oli kaikki metadonilla ja meni melkoisella haipakalla se metadonin jakelu silloin. Pitäisikö suositusta noudattaa? Ruksattu kyllä. Perusteluvalinnalla alueellisia käytäntöjä, millä lääkkeellä aloitetaan. Miksi suositusta ei noudateta enempää? Tässä on puheenjohtaja kirjannut näitä taloudellisia painotuksia, historiallisia perinteitä, hoidollisia perusteita. Jollain alueella metodin ensisijainen perustuen WHO:n suositukseen buprenorfiinin väärinkäytöstä, jolloin tietysti se on niin kuin luontevaa sitten valita metadoni ja historialliset perinteet voi tarkoittaa sitten aatteellisiakin linjauksia kai. Ja sitten miten näihin suosituksen noudattamista voitaisiin lisätä, niin oli tämä keskustelu, että painotetaan yksilöllisesti valintaa kliinisin perustein alueellisissa ohjeissa. Ja sitten näitä muita kommentteja, niin nostin itse keskustelun tästä Suboxoneen tabletista ja filmin roolista ja varmaan näin, että isoissa paikoissa, jossa on isot volyymit, niin filmiin on jo siirrytty ja kaikki potilaat ei sitä halua käyttää. Se on erityislupavarmiste, joten on vaikea perustella sitten kenenkään pakottamista siihen käyttöön ja ilmeisesti siihen liittyy vielä uskomuksia ja pelkoja. Miten tästä mennään eteenpäin tällä härvelillä? No niin, nyt meni lujaa. Yes. Kyllä sä saat vielä juosta lisääkin, mutta no niin, sitten valinnan metadonin ja buprenorfiinin välillä tulee perustua yksilölliseen arvioon ja tähän ruksattiin kakkonen siihen nähden, että miten määrin suositus toteutuu. Tässä mä oon itse merkannut. Tuo kakkosen mä laitoin ja hirveästi en kirjannut, mutta tietysti pitäisi sitten suositusta noudattaa, se tuntuu sinänsä itsestään selvälle, mutta perusteluja valinnalle on nämä alueelliset käytännöt, millä lääkkeellä aloitetaan. Ja miksi suositusta ei noudateta enempää on nämä taloudelliset painotukset ja historialliset perinteet ja hoidolliset perusteet ja alueellinen ohjeistus raamittaa. Eli siellä on saattaa olla sitten näitä potilaan toiveita, esimiehet saattaa painostaa ja kun on tehty tämmöisiä kilpailutuksia, niin potilaiden pitämiseksi hoidon piirissä, niin palvelun tuottajille ja kunnallakin saattaa olla paineita toimia ei-lääketieteellisin perustein.
Miten suosituksen noudattamista voitaisiin lisätä? Painotetaan yksilöllistä valintaa kliinisin perustein alueellisissa ohjeissa. Painotetaan myös hoitavan lääkärin autonomiaa. Alueelliset linjat eivät ohita hoitovastuuta. Ja sitten muita kommentteja. Hoidon aloituksessa potilaan toive korostuu yli lääketieteellisen arvion. Kysyttiin, mikä on potilaan toiveen painoarvo, ja toivotaan tähän kansallista näkökulmaa ja tulevaan käypähoitosuositukseen jotain ohjeistusta ja tähän nykyiseen enemmän tai vähemmän kökköön käypähoitosuositukseen. Seuraava kysymys. Metadonilla ja buprenorfiinilla saadaan vastaavilla annoksilla yhtä hyvää hoitotulos, mutta joillakin potilailla metadoni lisää hoidossa pysymistä, näyttö A. Ja tähän ei ollut kellään mitään vastaansanomista, eli missä määrin edellä mainittu huomioidaan lääkevalinnoissa, valittiin ykkönen, niin silloinhan sitä ei suositusta tarvitse noudattaa enemmän, kun se on kattavasti perusteluvalinnalle oli tämä, että on kattavasti huomioitu. Et keskustelu tästä oli vähäisempää. Sitten miten suosituksen noudattamista voitaisiin lisätä asiakkaiden valistaminen metadonin hyödyistä. Haitat ne tietysti tietääkin niin harvinaisen hyvin. Sitten muita kommentteja. Milloin hoito on ollut vaikuttavaa? Mikä keskusteltiin siitä ja mikä on hoidossa pysymisen kriteeri? Se onkin niin hyvä kysymys. Yhteiset mittarit toivottiin ja jälleen niitä kansallisia ohjeita. Sitten tämä, oliko tämä se vaikea kysymys? No, ne oli näissä aika monta vaikeaa kysymystä. Metadonikorvaushoito suurella annoksella on tehokkaampaa kuin pienellä, näyttö A. Annoksen tulisi olla 60-120 milligrammaa vuorokaudessa. Tähän, miten suositus toteutuu, niin vastaus oli ykkösen ja kakkosen välillä, niin pantiin kruksit molempiin. Ja pitäisikö suositusta noudattaa enemmän? Ei, oli tässä ruksin, niin kuin me laitettiin. Joo, ei kai sitten. Sä kuuntelit paremmin. Pääsääntöisesti toteutuu hyvin. Eli miksi suositusta ei noudateta enempää? Tänne on kirjattu satunnaisena ilmiönä annoksen alentaminen väärin perustein, eli nämä ulkoiset syyt vaikuttavat potilaan valintoihin. Asiakkaat pyrkivät laskemaan annoksia matalalle ollakseen lainausmerkissä hyviä potilaita omissa henkilökunnan ja lastensuojelun silmissä. Pahimmillaan johtaa katukäyttöön, jotta pärjää liian pienellä annoksella. Sitten miten suosituksen noudattamista voitaisiin lisätä? Jälleen kliinisen arvion korostaminen myös annosvalinnoissa. Asenneilmapiiri, jossa kaikki hoidolliset annokset on hyviä. Ei milligrammaperusteista paremmuusjärjestystä. Ja sitten se vitonen. Buprenorfiini on suurina annoksina kattovaikutuksensa takia turvallisempi kuin metadoni. Näyttö A. Missä määrin edellä mainittu huomioidaan lääkevalinnoissa? Meille tuli ruksi kohtaan 3, eli aivan eri kohtaan kuin edelliselle ryhmälle. Pitäisikö suositusta noudattaa enemmän? Ei näyttöä turvallisuudessa suhteessa oheiskäyttöön. Miksi suositusta ei noudateta enempää? Yksilön vaikutus yhteisöön. Eli kuinka paljon vaikuttaa potilaan lääkehoidon turvallisuus, jos vaarana on koko hoitoyhteisön etu? Kotiannoksiaan väärinkäyttävälle metadoni on turvallisempi kuin buprenorfiini.
metadonin käyttäjät ryhtyvät käyttämään kotiannoksiaan suoneen saadakseen buprenorfiinia kysymysmerkki. Eli me keskusteltiin tästä puheenjohtajalla oli edellisen kysymyksen kohdalla. Me keskusteltiin siitä, että mitä kannattaisi aloittaa niille potilaille, jotka kuntoutuvat hyvin. Eli metadonihan olisi turvallinen heille ja sitten nämä, jotka elää vaarallisesti kuin pellossa, niin buprenorfiini voisi olla se turvallisempi lääke. Sitten tässä oli muita kommentteja. Puhuttiin oheiskäytön vaikutuksesta ja kotiannosten vaikutuksesta lääkevalintaan, jos on pitkät matkat kotoa tai ei ole kulkuneuvoja ja näin poispäin. Että hirveän monet seikat tähän sit vaikuttaa. Sitten tämä mielenkiintoinen juttu tässä suun kautta otettavan naltreksonin teho opioidiriippuvuuden hoidossa ei ilmeisesti eroa lumelääkkeen tehosta, koska vain harva potilas pysyy mukana hoito-ohjelmassa näyttö B. Valmisteen käytöstä voi kuitenkin olla apua hyvin motivoituneen potilaan hoidossa, ja meilläkin tuli vitonen tähän, missä määrin naltreksoni voidaan hoitovaihtoehtona esimerkiksi motivoituneen korvaushoidon lopettavan potilaan jatkohoitona, että tätä on hirveän vähän käytetty. Jonkun verran näitä hoidosta hallitusti vierottautuneita ryhmäläisillä oli ja ovat pysyneet poissa osa ja iso osa ei ole pysyneet poissa käytöstä. Ja pitäisikö suositusta noudattaa enemmän? Ei. Perusteluvalinnalle päihdekäyttöön kautta korvaushoitoon palaaminen vierottautuneen hoidossa on tavallista, ja voitaisiinko vaikuttaa irtautuneiden ennusteeseen? Miksi ei suositusta noudateta enempää? Asiakkaat eivät ole motivoituneita aloittamaan naltreksonia. Miten suosituksen noudattamista voitaisiin lisätä potilasvalistuksella, henkilökunnan tietoisuuden lisäämisellä? Itse ajattelin kyllä heti, jos semmoinen ihme, kun hallitusti vierottautuva seuraavan kerran tulee, niin vahvasti ehdottaa. Niin kun tämä on vähän sama ikuisuuskysymys kuin nämä toistuvajan psykoosien esto injektiovalmisteilla, että lisääntyy se, mutta hyvin hitaasti. Kiitoksia. Kiitos tästä. Ja nyt kun ollaan kuultu molempien ryhmien kannanotot, niin huomataan, että joissakin kohtaan ollaan kyllä ihan samoilla linjoilla, mutta sitten on ihan poikkeavia näkemyksiäkin. Mutta nyt mielellään kuultaisiin yleisön mielipiteitä siitä, mitä olette kuulleet. Minkälaisia kommentteja tai kysymyksiä heräsi? No mä ihmettelin, oliko se toi vitoskohta, ja siinä luki se, että jostakin, että metadonin käyttäjät niin kuin alentaa sitä annosta, että ne voi pitää subutexia. Mun mielestä on omituista, että jollakin on vielä semmoinen käsitys, niin kuin, että metadonin käyttäjät pitää buprenorfiinia. Ei todellakaan, että niin kuin, sitä tuli ihan hirveän ihmisen vierotuskoireet monen päivän, että mä luulen, että kukaan addikti niin sanotusti ei niin kuin metadonia laske sen takia, tai niin edelleen, että voi tehdä kuprea, että sun täyttää, niin kuin, se särähti tosi pahasti korvaa. Se oli mun mielestä toi vitoskohta siinä edellisessä läpissä. Se oli muotoutu jotenkin omituisesti sinne. Metadonin käyttäjät ryhtyvät käyttämään kotiannoksiaan suoneen saadakseen subun. Joo, tämä on varmaan sanottu niin huonosti, mutta siis tämän pointti oli siinä, että jos me lähdetään niin kuin hoitoyhteisössä siitä ajatuksesta, että joka käyttää väärin
kotiannoksia, niin sille valitaan hoitolääkkeeksi buprenorfiini, koska buprenorfiini on turvallisempaa. Jos tämmöinen käytäntö toteutetaan joidenkin kohdalla, niin onko tästä seurauksena, että metadonin käyttäjät ryhtyy käyttämään sitä omaa metadoniaan suoneen, jotta hekin pääsis vaihtamaan buprenorfiinille? Että tavallaan levittääkö tämä sellaista vääränlaista asenneilmapiiriä siinä hoitoyhteisössä, jos yksilöä hoidetaankin tavanomaisesta poikkeavalla tavalla. Tässä oli kysymys vain siitä niin kuin yksilön hyvän hoidon ja toteutumisesta ja sen vaikutuksesta muiden asiakkaiden hoitoon. No niin, kiitos selvennyksestä. Joo, tämä oli ehkä vähän huonosti muotoiltu teksti, jonka johti ajattelemaan harhaan, mutta tämä oli se meidän keskustelun pointti, että missä määrin me joudutaan ottamaan huomioon lääkevalinnoissa myös se suurempi yhteisö, eikä pelkästään se yksi asiakas, jota hoidetaan. Onko tällaisesta näyttöä tai kokemuksia? Onko joskus jossakin käynyt näin? Siis tämä esimerkki oli hypoteettinen, mutta meidän ryhmässä keskusteltiin paljon juurikin siitä, että kuinka paljon me voidaan keskittyä yhden asiakkaan hoitoon pelkästään ja unohtaa se, minkälaisia vaikutuksia täällä on ilmapiiriin tai siihen hoitoyhteisöön tai asiakkaan lähipiiriin. Mulla jäi kiinnostamaan se, kun siinä edellisessä ryhmässä oli se, että HIV-lääke vaikuttaa korvaushoitolääkkeeseen, niin mä haluaisin tietää, että millä tavalla. Haluaako joku kyseisestä ryhmästä kommentoida? Yleisellä tasolla kysymys on varmaan siitä, että metadonilla ja HIV-lääkkeellä on interaktioita, jotka saattaa vaikuttaa metadonin poistumiseen, jolloin ne pitoisuudet saattaa siitä HIV-lääkkeestä riippuen joko niin kuin lisääntyä tai vähentyä, jolloin erityisesti sellaisen lääkehoidon yhteydessä, missä interaktioita on, joudutaan hakemaan sitä annosta vähän eri perustein kuin normaalisti. Hyvä. No jos ei herää enempää keskustelua, niin siirrytään viimeiseen ryhmään.